Tervetuloa. Mennään metsään ja retkeily. Mitä tarkoittaa retkeily? Retkeily tarkoittaa, että matkustaa sama. Esimerkiksi lapset aina mennään retkeily. Voi olla retkelle jo, esimerkiksi jos koulussa bussilla he menevät jonnekin. Joo. Mutta tässä on ehkä vähän kuvia. Mitä Rosario ajattelet? Mitä on retkeily? Retkeily tarkoittaa matkustaa pieni matka, mutta luonnon. Luontoon. Kyllä, luontoon. Mennä metsään ehkä ja kävellä siellä, mennä retkelle. Joo. Ja nyt voidaan aloittaa vaikka ihan tästä. Mä kysyn Hiba sinulta. Hiba, menetkö sä usein retkelle? Ei mene. Joo. Miksi et mene retkelle? Etkö tykkää? Sori. Ei mennä retkelle. Joo. Joo, sä voit vastata, että en retkeile tai en mene usein retkelle. Joo. Se on näin. No entäs Valentina, retkeiletkö sinä? Tai onko sulla historiassa sellaista, oletko käynyt paljon retkellä? Kun minä olin nuorena, joo, me retkeilimme usein. Okei. Okay. Kaverin kanssa. Missä te retkeilitte? Se oli metsässä ja järvelle. Meillä kotimassa oli iso järvi. Se oli 10 kilometriä esimerkiksi. Ja me kävelimme siellä on kaverin kanssa. Kävelimme kaverin kanssa. Joo. Jos te olitte järvellä, menittekö veneellä? Meillä oli kumivene. Kumivene, joo. Kumivene, ja siellä me oli onkia mukana, ja sitten me kalastamme. Ja kyllä, joo. Laita kalaa keitio. Joo, kyllä. Nuotiolla. Joo. Mä katson, onko tässä kuvaa. Täällä ei ole kuvaa kalastamisesta, mutta ottaa kaloja järvestä. Joo, kalastaa. Joo, kyllä. Hyvä. Entäs Mariam, retkeiletkö sä? Joo, mä kävin 2 kertaa viime vuonna, mutta en tukkaa siitä, koska siellä on paljon lihainen pieni eläin. Ja se on tosi arsotta. Tiedätkö, mikä on nimi? Fernanin kanssa. Joo. Tiedätkö, mikä on? Tässä on vähän lähilinen? Näitä. Lähilinen? Tuossa on, onko ne tällaisia? Mm. Joo, hyttynen. Hyttynen. Joo, on paljon hyttysiä. Entä onko sellaisia ihan pieni musta? Kyllä. Joo, hyttysiä ja mäkäräisiä. Mäkäräisiä. Entä sellainen iso musta? Kyllä. Joo, ne on paarmoja. Ja paarmoja. Ja aina minulla on allergia. Ohjen menee punainen,
Siksi joo. Minä en menin retkellä aina kuin kesällä. Joo, mulle tulee punainen läikkä. Joo, pienet eläimet purevat, ne purevat tai sitten pistävät. Ne purevat tai pistävät. Ja iho on punainen. Joo, hyvä, kiitos. Entäs Rosario, retkeiletkö sä? Joo, mä tykkään paljon. Ja mä menen luonnon. Joo. Erikoisesti kevällä ja kesällä. Mulla en ole paljon metsää mun kotiin lähellä. Aha. Mä menen retkeille pyörällä. Oi, sä voit sanoa pyöräretkelle. Pyöräretkelle, joo, kiitos. Joo. Mä menen pyöräretkelle, joo. Kuinka monta kilometriä sä pyöräilet? Noin 24 kilometriä. Oho, tosi pitkä matka. Joo. Joo, onko sulla hyvä pyörä? Joo. Mä en aja autoa. Mä ajan vain pyörä. Joo, okei. Se on ekologinen tapa. Ja tulee hyvä kunto. Hyvä kunto. Sinä olet atleettinen. Yritän. Joo. Hyvä. Mä en aja autoa. Mä ajan pyörällä. Mä ajan pyörällä tai mä pyöräilen. Mä ajan pyörällä tai mä pyöräilen. Hyvä, kiitos. No sitten mä kysyn Hiba sinulta. Täällä on vähän fraaseja. Mä laitan vähän isommaksi, niin näkyy paremmin. Täällä on vähän fraaseja. Mitä sä, Hiba, vastaat, jos mä kysyn sinulta, että hei Hiba, mennäänkö retkelle? Ei mennä retkelle. Ei mennä. En tykkää. Kerro, ei mennä koska? En tykkää. En tykkää. Tykkää. Joo. Mennään retkelle. Okay. Joo, toi on ihan hyvä. Ei mennä. Joo. No, tykkäätkö sä marjoista tai sienistä? Mä tykkään marjoista. Joo. Jos mä menen metsään, haluatko, että mä tuon sinulle? Joo. Joo. Kerran. Joo. Tuonko sinulle marjoja? Joo. Mä menen, kun Suomen tunti loppuu, mä menen metsään. Mitä mä teen? Kerran. Joo. Poitan poiminta. Joo, mä poimin tai mä kerään marjoja ja tuon sinulle. Kyllä. Hyvä. Kiitos, Hiba. Entäs Valentina? Mä menen tämän Suomen tunnin jälkeen metsään. Lähetkö mukaan? No, totta kai. Miksi ei? Kiva, kiva. Ei tarvitse yksin kävellä. Mihin metsään me mennään? Tulenko mä Tampereelle? Kyllä. Joo. Ylöjärvi. Ylöjärven metsään? Joo. Ylöjärven lähelle metsään. Mitä me tehdään siellä metsässä? Mä luulen, että me kävelee ympäri, järven ympäri. Siellä aha. On tosi kaunis paikka. Joo. Ja sitten voi poimia vähän mustikaa. Okei. Mustikoita. Onko siellä paljon mustikoita? Kyllä. Tänä vuonna paljon.
Poimitaan vähän. Onko puolukoita? Ei puolukoita. No nyt voi, nyt on, mustika on loppu ja puolukka on tulee. Joo. Tätäinen. Kyllä, joo. Mä ajattelen, että puolukoita on nyt enemmän. Joo, joo. Kyllä, okei. No Valentina, mitä me tarvitaan mukaan? No, mä luulen, voi ottaa ämpäri sinulle ja minulle. Kaksi ämpäri. Ämpäri, kyllä. Joo. Ja sitten siellä voi tehdä nuotio ja grillata. Minulla on nakkia, minä otan itse. Sinulle ei tarvitse ottaa. Okei, joo. Mä otan mukaan. Mä otan mukaan nakkeja. Nakkeja, joo. Sun ei tarvitse ottaa mitään mukaan. Joo, hienoa. Mutta Valentina, onks sulla tikkuja? Onks sulla tulitikkuja? Minulla on. Jos haluat, minä voin ottaa. Joo, mulla on myös. Mä voin ottaa tikkuja. Joo, hyvä. Hyvä. Joo. Osta tarvitse palaa. Kyllä. No, tarvitaanko me puita? Siellä on paikka, missä on puita ja ei tarvitse ottaa mukaan. Aha, ei tarvitse ottaa puita. Siellä on. Siellä on. Kyllä. Ei tarvitse ottaa itse. Hyvä, kiitos. Ja nyt mä katson, onks täällä kuva, mistä me puhuttiin Valentinan kanssa. Mä kysyin, että Valentina, onko sulla tikkuja? Onko sulla tulitikkuja? Voi tulitikkuja sytyttää. Täällä on nuotio. Nuotio. Voi sytyttää nuotion ja grillata nakkeja. Mikä on nakki? Maria, tiedät sä mikä on nakki? Joo, tiedän. Ehkä sama makkara tai ei. Joo, kyllä. Se on niinku, nakki on se sellainen pieni, katsotaan, täällä on varmaan kuva. Niin. Tukka. Joo, joo. Nakki. Me grillataan Valentinan kanssa nakkeja siellä metsässä. Joo. Hyvä, hienoa. Tässä on paljon asioita, joita voi tehdä siellä. Niin, ja koska... Että on, itse asiassa on tosi hyvä paikka, jos tuli vihainen tai kaikki stressi mennä pois, nauta huvalta, elämä. Joo, metsä on tosi hyvä paikka, jossa olet vihainen. Joo. Stressi menee pois. Joo, koska siellä ei ole paljon ihmisiä. Siellä ei ole paljon ihmisiä. Kyllä, siellä ei ole paljon ihmisiä. Joo, on hyvä paikka, jos ihmiset haluaa istua. Niin, mutta sun probleema on, että siellä on näitä hyttysiä. Kyllä. Ongelma on, että siellä on paljon hyttysiä. Mm. Mikään paikka ei ole täydellinen, ei ole perfect, ei ole täydellinen. Siellä on hyttysiä. Joo. Mut hei, katsotaas. Mä kysyn sinulta vähän kysymyksiä näistä sanoista. Onko sulla, Mariam, onko sulla reppu? Onko sulla reppu? Joo, totta kai. Joo. Missä sä tarvitset reppua? Mä tarvitsen reppua, kun mä haluan laittaa siellä tavaroita. Esimerkiksi, no, olen opiskelin ja iltapäivä minä olen kaulu ja minä olen ottaa mukaan. Joo. Mukaan on vehko, kuna, puhelin,
paljon tavaroita. Joo. Käsidesi, käsihygienin. Koskamaton koronavirus, maski. Maski. Kasvomaski. Kyllä. Kyllä. Sä tarvitset reppua. Reppu. Joo. Tässä on toinen sana. Tässä on reppu. Ja sitten on rinkka. Rinkka. Tiedätkö, onko sama vai ei sama? Mä laitan vähän isommaksi taas. Niin onko tämä, katsokaas, reppu ja rinkka? Onko sama? Onko rinkat? Kinkat, anteeksi. Joo, eiku tämä, rinkka. Rinkka. Täällä. Rinkka ja sitten on reppu. Sen vähän saman näköinen, mutta ei ole ihan sama. Tiedätkö, Rosario? Mä ajattelen, että reppu on pienempi. Rinkka voi tuoda kaikki tavaroita, mitä tarvitsee. Metsässä. Esimerkki maakupussi. Joo. Joo, makuupussin teltta, teltan ja ruoka varmasti. Joo. Kyllä. Rinkka on tosi iso. Se on tosi iso ja voi laittaa kaikki tavarat. Kyllä. Ja reppu vähän pienempi. Vähän pieni. Joo. Rosaria, onko sulla vaelluskengät? En tiedä. Joo. Ei. En tarvitse, koska mä kävelen hyvässä paikassa. Joo, hyvässä paikassa. Tai sitten se on niin kuin polku tai tie. Polku tai tie. Hyvässä paikassa. En tarvitse vaelluskenkiä. Kyllä. Hyvä. Onko sulla, Rosario, onko makuualusta? Makuualusta. Mä näytän, missä se on. Tuolla. En tiedä. Makuualusta. Mä laitan alla makuupussin alla. Kyllä, mä laitan sen makuupussin alle. Joo, sitten ei tule kylmä ja on vähän pehmeä. Ei tule kylmä ja on vähän pehmeä. Joo, kyllä. No onko sulla makuupussi? Joo, mä oon. Joo. Entä teltta? Onko teltta? Joo. On myös. No. Joo. Hyvä. Kiitos, Rosario. Mä kysyn Hiba sulta vielä pari tavaraa. Täällä on puukko. Onko sulla puukko kotona? Joo, selvä. Mulla on. Joo, Rosariolla on. Onko Hiba sulla? Ei, mulla joo. On puukko. Mikä sulla on keittiössä? Jos ei ole puukko, on varmasti toinen. Tarkoittaa mitä käytää keittiössä? Joo, leipä tai liha.
Vietti. Joo, kyllä, mutta mulla on veitsi. Veitsi, kyllä. Joo. Sulla on veitsi. No, tässä on tässä on nokipannu. Tää on pannu ja metsässä voi keittää kahvia. Nokipannu, kahvi tai teetä. Onko sulla pannu? Ei mulla on. Ei mulla Joo. pannu. No mikä sulla on kotona? Missä keität riisiä tai vettä tai? Rukko, nimi. Se on K-A-T. Onko sulla, mikä? Kattila. Kattila, kyllä. Onko sulla hiba kattila? Joo. Joo. On. Kuinka monta? 5 kattilaa. Mulla on 5 kattilaa, kyllä. Mä ajattelen, kaikilla on keittiössä kattila, mutta ei ole nokipannua. Joo. Kyllä, hyvä. Joo. No, täällä on hyvä sana. Tämä on vähän pieni kuva taas. Mä laitan taas isompi. Mutta täällä on sana eväät. Eväät. Mitä tarkoittaa eväät? Tiedätkö? Eväät. Hibalta kysyn vielä. Tiedätkö, Hiba? Ruoka. Joo, mikä ruoka? Missä sä syöt eväät? Syötkö kotona eväät? Tämä kuva. Joo, mutta jos sinulla on eväät, Joo. niin missä syöt keittiössä. Eväät? Keittiössä. Pöydällä. Onko omassa keittiössä? Joo. Ei ole. Valentina tietää. No, se on, ei ole kotona. Minä en syö eväät kotona. Jos minä menen esimerkiksi metsään, Joo. ja siellä voi syödä eväät. Se on ruoka, joka ottaa kotoa, kun sinä menee kävelee metsään ja retkelle. Se on eväät. Joo, ruoka mukana minun kanssa, eväät. Joo. Mä teen kotona leipää tai Valentina tekee nakkia ja me otamme metsässä sitten paketti auki ja metsässä syön. Tai sitten toisessa keittiössä, töissä, mutta mä kotona teen syön toisessa paikassa. Eväät. Se on hyvä sana muistaa. Eväät. Se on ruokapaketti mukana. Kassissa, repussa, toisessa paikassa. Hyvä. Katsotaan, onko meillä täällä vielä jotakin. Jos sä olet, otetaan tuolta kuvia. Jos sä olet luonnossa tai jossakin paikassa, niin Valentina, mitä sä teet luonnossa? Mitä teet? Tavallisesti minä levätän metsässä, luonnossa lepään. Aha, mä lepään metsässä. Ja mä ajattelen, Valentina, että vielä parempi sana on rentoutua. Mä rentoutua. Kyllä, rentoutua. Jos sinä olet huolestunut vai vielä hermostunut, sitten sinulle on tosi hyvä mennä metsään. Kyllä. Ja sitten sinä voi olla onnellinen. Voit olla onnellinen.
Kyllä. Voit mennä metsään ja tulee, mä kirjoitan tähän vielä, tulee hyvä mieli. Joo. Hyvä mieli. Joo. Hyvä mood. Hyvä mieli. Tulee hyvä mieli. Iloinen mieli. Hyvä, kiitos. Entäs Mariam? Sä et mene usein metsään, mutta uitko sä järvessä? Joo. Mutta joskus, ei aina. Joo. Uitko sä järvessä vai uimahallissa? Onko uimahalli vai järvi parempi? Minä kävin molemmat, joo. Joo. Koska minun tyttärin tykkää uimasta aina. Joo. Hän haluaa mennä. Joo, mun tyttö tykkää uida. Hän haluaa mennä. Joo. Onko sun kotimaassa mahdollista uida? Opitko Joo. sä uimaan? Kyllä. Joo. Joo. Eli sä jo lapsena osaat uida? Joo, mä osaan, kun olin lapsi. Kyllä, hyvä. Joo. Mä opin uimaan jo lapsena, koska kaikissa maissa ei ole mahdollista. Kyllä. Hyvä. Okei. Mutta kun mä menen uimaan, minulla on eri vaatit. Eri vaatit pukkuuima. Joo, mulla on, onko uima vaatteet? Kyllä, onko se sellainen pitkä? Vaati. Joo. Joo, pitkä uima vaati. Joo. Mulla on uima vaatteet. Kyllä. Uimavaati tai pukkuuima. Uimapukku. Joo. Joo, uimapukku on se pieni, voi olla bikinit. Ja uimavaatteet on sitten paljon. Okei. Pitkä vaate. Joo, uimavaatteet. Mulla ei ole uimapukua, ei ole bikinejä, mulla on uimavaatteet. Sä Kyllä. sanoit hyvin, että sulla on eri vaatteet. Kyllä. Joo. Hyvä, kiitos Mariam. Rosario, metsästätkö sinä? Joo. Joskus, kun mulla on vapaa-aikaa, mä tykkään paljon metsästään, koska on terveellinen tapa asua. Rentoutua. Joo, mut katso, mä tarkistan, että onko tämä metsästätkö. Joo. Joo. Mikä eläin? Meillä ei en ole eläimä Uruguaysta, osa eläimä Uruguaysta, en tiedä, ei koskaan, en tiedä mitä eläimet on. Joo. Joo, mikä eläin, onko tulee? Tai on. Onko vaarallinen eläin? Se on vähän iso. Joo. Mä ajattelen, että on parempi. Ei haittaa heille. Joo, on parempi, että ei häiritse. Ei häiritse niitä. Joo. Tiedätkö, että Suomessa täytyy olla kortti, sellainen lisenssi. Täytyy olla lisenssi, että voi metsästää. Kyllä. Joo. Suomessa täytyy olla lisenssi. Mä kirjoitan lupa.
että joo, voi metsästää. Joo, hyvä. Anteeksi, ei saa koko vuosi ei saa lisenssi koko vuosi on se on kausi. Joo. Kautta. Kyllä. Kun ihmiset voi voi tehdä metsästää. Joo. Joo, metsä. Joo. On. Joo, ei saa koko vuodeksi lisenssiä, on periodi, kun ihmiset saavat metsästää. Se on metsästyskausi. Metsästysperiodi. Voi. Anteeksi. En tiedä, mitä tarkoittaa metsästää. Joo, eli metsästää on niin kuin, mitä tämä mies tekee. Tämä. Joo. Ymmärrän. Joo. Joo. Eli se on metsästyskausi. Kyllä, hyvä. Entäs mä kysyn vielä Hiba sinulta. Täällä on yksi eläin. Ratsastatko sinä? Ratsastatko en. Sinä? En osaa ratsastaa. Joo. Haluatko ratsastaa? Joo, mutta pitäisi olla varovainen. Kyllä, haluan, mutta pitäisi olla varovainen. Kyllä. Tässä tyttö tai nainen ratsastaa nopeasti. Joo. Joo. Entäs täällä on vielä vähän kuvia. Tykkäätkö sä laittaa sienistä ruokaa? Teetkö ruokaa sienistä? Joo. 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 Mä laitan sieniä ruokaa. Joo. Tiedätkö, mikä on hyvä sieni? Se on valkoinen sieni. Se on hyvä. Mm-hmm. Onko se lampaankääpä? Mikä on lampaankääpä? Mä voin katsoa täältä, jos täällä olisi. Katsotaan, että tuleeko täältä kuva. Onko se tällainen sieni? Aina osa tämän sieni. Joo. Tämä on ainakin hyvä sieni, lampaankääpä. Se on valkoinen, mutta joo. Mikä on sun lempimarja ja miksi? Tässä on mustikka, puolukka, mansikka. Mustikka. Joo. Miksi se on hyvä? Joo. Herkullinen. Ja mustikka. Joo. Se on herkullinen. Mustikka on herkullinen. Siitä on hyvä tehdä jälkiruokaa. Hyvä, kiitos. No sitten Valentina, mä kysyn sulta vielä. Täällä on vähän kuvia, mitä metsässä saa tehdä. Niin mä kysyn sinulta, että saako metsässä ajaa moottorikelkalla? Joskus. Erilaisia metsässä, jos ei voi ajaa motorilla, siellä on merkki. Mm. Ja kirjoita, että ei voi ajaa ja ei voi tehdä melua. Joo. Jos on metsän omistajan lupa, saa ajaa, mutta automaattisesti ei saa, jos on moottori, ei
saa ajaa, mutta jos on lupa, sitten voi. Saanko minä nukkua teltassa naapurin pihassa? No, se on huono asia. Sinä et voi nukkua naapurin kyllä. Tila. Se on oma tila. Kyllä. Sellainen laki kotirauha. Joo, kyllä. Minä rikon kotirauha. Ei saa mennä naapurin pihaan. Hyvä. Kiitos Valentina. Mä kysyn vielä Mariam sinulta. Mariam, saanko laittaa minun roskapussin metsään? Ei, se on tosi kamala idea. Niin on. Ei saa laittaa roskia. Koska on vaikuttaa ympäristöön. Joo. Roskia aina on vaikuttu. Joo, kyllä. No, entä saanko minä esimerkiksi isot juhlat, paljon musiikkia, iso volyymi, saanko tehdä metsässä? Ei saa, koska metsässä joo. Aina paikka on rauhallinen ja hiljainen. Joo. Et voi. Ei saa meluta metsässä. Täällä lukee, älä häiritse luonnon rauhaa. Eli se on sellainen sopimus. Koska aina kun kuva ääni tuli ärsyttävä. Kyllä, juuri niin. Hyvä. Vielä viimeinen kysymys, Rosario, sinulle. Kiitos, Mariam. Rosario, saanko mä ottaa valokuvan naapurin pihasta? Ilman lupaa ei en saa, mutta joskus naapurin kysy minulle, voitko ottaa valokuvia minulle? Kuvan minusta, joo. Sitten voi, mutta ei ilman lupaa, juuri niin. Joo. Kyllä, toi on hyvä. Ei saa ottaa ilman lupaa, mutta jos naapuri kysyy, voitko ottaa kuvan, se on ok. Joo, hei, kiitos paljon, oli mukava jutella teidän kanssa. Ja jos teillä on aikaa ensi viikolla puhutaan harrastuksista. Harrastukset, vapaa-aika ja harrastukset. Kiitos sinulle. Kiitos teille. Oikein mukavaa viikkoa.